ei kun nää semmonen asia, että mä oon tässä vähän niinku semmoista pientä koetta tekemässä, että mä juuri soitin tosta viereisestä puhelinkioskista tohon taksiasemalle. Nyt on 20 minuuttia mennyt, ainakaan vie mitään taksia tosta lähtenyt. Mä luulen, että se taas lähtee tuolta jostain Nokialta, 50 on taulussa perkulle. Ja sitten kun mä istun siinä 15 markan edestä, mä luulen, että siinä jää vähän semmosia löysiä, että mä en tiedä mihin ne rahat oikein sitten menee. En mä sitä sano. Jokaisen ihmisen täytyy tienata elantonsa, se on jämpti näin. Noillakin on suurimmalla osalla, niin niillä on perkulle renki töissä, itse katsellaan Eurosporttia ja juodaan lonkeroa kotona. Niin, kerrankin. Mä tuossa kaupungilla niin pikkasen myöntälaitasessa lähdin siinä zoomaileen noin ja hyppäsin taksiin ja äijä kysyi 5 minuutin päästä, että mahtaako kaverilla olla rahaa maksamatta. Paskaksi sulle ei kuulu mun taloudelliset tilanteet millään viisin, satana auto seis, mä jaksan kävelläkin. Nohan on puoli ilmaisia luoda noi autot. Jonkinlainen roti pitää saada tuonkin hintoihin. Helvetti, mua huvita oikein mikään. Kyllä mä jaksan polkeekin tätä.